Huomenta, upeus. Just noin. Herää ihan omassa tahdissa. Anna sun hengityksen virrata niin vapaasti ja luonnollisesti kuin tuuli aurinkoisella säällä. Ota sulle sopiva asento ja samalla kun olet heräilemässä, tunne sun kehossa tää uusi, ihana päivä. Kuinka ihanaa on olla elossa tänäänkin. Ja tässä päivässä on jotakin erilaista. Tässä päivässä on jotakin sellaista maagisuutta, joka kutsuu sua. Tunnetko jo sen? Se on kaikkialla sun ympärillesi ja se pikkuhiljaa sydämesin kautta valtaa kehoasi. Etkä malta odottaa, mitä tää kaunis päivä tuo sulle. Ehkä jo pienesti hykertelet hyvän olon tunteesta ja huomaat, että sinähän olet manifestanut tämän päivän. Ja sinä olet elämäsi ohjeksessa tänäänkin. Tämä päivä on sinun ja maailmankaikkeus on puolellasi. Ota iso ja syvä hengitys niin, että mahasi ja rintakehäsi nousee. Pysäytä ja vapauta kaikki vastustus tästä päivästä. Antaudu tähän hetkeen, ja jos joku osa sussa alkaa innostua tai tuntee, että tämä on erikoista jollain tavalla, niin mitä jos sä koittaisitkin rentoutua siihen ja kokea, miten luonnollista tämä kaikki on? Mitä jos ihmeet ja maagisuus on yhtä luonnollista kuin hengittäminen? Mitä jos ihmeet ovat ollut osa arkeasi jo aiemminkin, mutta et ole vaan huomannut niitä? Sun ei tarvitse olla parempi tai pätevämpi. Sun ei tarvitse kurotella kohti ihmeitä, vaan antaa niiden tulla sun luokse. Ota ne vastaan jo nyt. Sä olet jo nyt sen kaiken arvoinen. Sä olet riittävä juuri sellaisena kuin tänään olet. Sun täytyy vain antaa itsellesi lupa rakastua itseesi ja elämäsi tänäänkin, niin koko maailmankaikkeus tekee sen saman. Huomaatko, miten hyvältä tuntuu hyväksyä itsensä ja valita itsensä ensin? Se on se kohta, milloin annat sisäisen valosi loistaa ulos muidenkin nähtäville, et enää piilota sitä. Ja ne sun säteet muuttaa sitä ympäröivää maailmaa, jopa sun huomaamattasi. Mitä enemmän sä alat loistamaan sitä omaa valoasi jo nyt, siellä nykyisessä arjessa, samalla ottaen vastaan niitä arjen ihmeitä, sitä maagisemmaksi se arki muuttuu. Se muuntuu unelmiesi elämäksi aivan silmiesi edessä. Jos tämä päivä olisi unelmiesi päivä, niin millä itsevarmuudella, energialla ja innostuksella sä aloittaisit sen? Tunnustele kehossasi. Jos tämä päivä olisi unelmiesi päivä, mitä näkisit siellä tapahtuvan? Jos tämä päivä olisi unelmiesi päivä, mitä kuulisit tänään? Olisi se sitten unelmiesi asiakkaalta, joltakin rakkaalta tai jopa tuntemattomalta? Hetken aikaa voit vain kellua näissä hyvän olon tunteissa, jotka olet itse luonut. Sinä olet se ihme. Sinä olet se maagisuus. Se, mitä olet etsinyt itsesi ulkopuolelta, on aina ollut sinun sisälläsi. Ja kun näet sisälläsi makavan aarrearkun, alat näkemään aarteita kaikkialla. Luota itseesi. Ja luota siihen, mikä tuntuu oikealta ja luonnolliselta. Ja rentoudu siihen. Tiedä, että se on sun totuus. Ja siinä ei ole mitään erikoista. Se on täysin luonnollista. Voit rentoutua. Olet täysin turvassa tässä ihmeellisessä ja maagisessa päivässä. Ja mikään tai kukaan ei voi viedä sitä sulta pois. Hengitä syvään, vatsan pohjaan asti. Ja pidätä hetki. Ja kun olet valmis, hengitä oikein makoisesti ulos. Anna kehosi venitellä samalla, kun se virkenee.
Ja energia nousee varpaista ylös. Miten hyvältä tuntuu olla elossa. Jokainen ihme, jota tänään näet, on vain peilaamassa sinua. Huomaatko, miten helppoa on ohjata omaa elämää sisältä ulos? Kiitä itsesi siitä, että tänään valitsit itsesi. Tiedä, että maailmankaikkeus on aina sun tukena ja iloitsee siitä, että saa olla palveluksessasi. Olet täysin turvassa ja kannateltu joka hetki. Saat kaiken, mistä olet haaveillut, kunhan vain uskallat itse ohjata elämääsi, valita itsesi ja pyytää apua ja opastusta silloin, kun sitä tarvitset. Nyt menehän elämään upeaa unelmiesi päivää todeksi.